Nyt kun ollaan tultu pellolta pois, niin voisin vähän kertoa siitä, että mitä tapahtuu dronekuville sen jälkeen, kun ne kuvaukset on tehty. Eli ensimmäisenä meidän tarvii siitä droneesta siirtää joko suoraan tietokoneelle tai ulkoiselle kovalevylle ne kuvat, mitä on otettu. Ja sitten ne otetut kuvat siirretään ohjelmistoon, joka sitten liittää ne kuvat. Niitä tulee yleensä semmoisen 601 lennolta, niin se liittää ne tämmöiseksi yhtenäiseksi karttakuvaksi, niin saadaan sitten yhtenäinen kuva siitä koko pellolta kerralla tarkasteltavaksi. Tämä on RGB-karttataso, eli saadaan tämmöinen ilmakuvatyyppinen tuotos siitä. Tässä näkyy esimerkiksi tosi hyvin täällä ajolinjoja, eli muutama viikko sitten tehtiin kasvinsuojeluruiskutus siellä, niin se näkyy tosi hyvin kasvustossa, että miten siellä on ajettu. Sitten näkyy myös tosi hyvin niin kuin vaihtelua, mitä täällä näkyy kasvustossa, eli tässä on tämmöistä niin kuin tasaisemman vihreitä ja selvästi tiheämpää kasvustoa, ja sitten täällä on tämmöisiä maan kasvuston alueita. Ja sitten nähdään esimerkiksi, jos kylvössä on tullut kylvövirheitä tai tämmöisiä, että täällä on ihan selkeitä aukkoja sitten kasvustossa. Ja näkyy itse asiassa aika hyvin rajakin siitä, eli tämä vasen puoli tässä niin on huipurilla se älypuoli, missä on käytetty sitten traktorin älyominaisuuksia, ja sitten tämä oikea puoli on se tavanomainen puoli, niin näkyy tuossa aika niin kuin selkeä raja siitä, että missä se puoli sitten vaihtuu. Se voi riippua sitten siitä, että onko mennyt lannoitteita vaikka tasaisesti sinne tai muuta, niin sen näkee sitten, kun päästään käsittelemään sitä kylvöpäivän datoja, että miten on mennyt vaikka lannoitteita tai siemeniä tietyille alueille. Esimerkiksi voidaan hyödyntää sitten tämmöisiä karttatasoja siihen, että jos meillä olisi tosi isoja peltoalueita, niin nähtäisiin niitä poikkeama-alueita niin kuin tästä karttatasosta, niin voitaisiin täsmänä mennä vaikka esimerkiksi tänne katsomaan, että miltä se kasvusto näyttää sitten ihan niin kuin manuaalisesti tarkastettuna, niin ei tarvitse kulkea sitä koko peltolohkoa läpi, vaan voidaan tehdä just tämmöisiä tarkastuksia sinne poikkeama-alueelle, niin säästetään vähän aikaakin siinä ja ei tarvitse niin kuin 10 hehtaarien peltolohkoja tutkia kävellen läpi. Näitä karttatasoja on hyödynnetty myös siinä metaversumissa, mikä on Finnish Future Farm-hankkeessa luotu, eli saadaan sinne taustalle ihan oikeat dronekuvat, mistä sitten nähdään, että miltä se kasvusto on näyttänyt dronekuvassa sen kyseisen tarkastelujakson aikana, ja sielläkin pystytään sitten hyödyntämään sitä siitä näkökulmasta, että voidaan käydä ottamassa vaikka ihan näytteitä siellä metaversumissa tuommoisista poikkeama-alueista, ja nähdään sitten, että onko siellä vaikka laadullisia eroja sitten kasvustossa. Kun siinä droneessa oli ne 5 linssiä se RGB-linssin lisäksi, niin sitten saadaan niillä linsseillä näitä kasvillisuusindeksejä. Tässä nyt on esimerkki NDVI-indeksistä, eli se kuvastaa sitten kasvuston lehtivihreän määrää, joka taas korreloi sitten sen kanssa, että jos sillä kasvilla on esimerkiksi stressiä, niin se niin kuin vaikuttaa siihen lehtivihreän määrään. Ja tätä tulkitaan silleen, että mitä vihreämpiä täällä niin kuin on värit, niin sitä niin kuin parempaa ja hyvinvoivampaa se kasvusto siinä on. Ja sitten kun mennään tämmöiseen niin kuin hailakkaan väriin tai ihan punaiseen, niin silloin niin kuin se kasvusto voi huonommin. Sitten toki niin kuin näitä tulkitessa on hyvä tuntea se peltolohko tai verrata ihan RGB-kuviin. Että esimerkiksi tässä menee niin kuin ihan peltotie, että se on ihan syystäkin sitten punainen, kun siinä ei kuulukaan olla kasvustoa. Mutta sitten esimerkiksi nämä alueet on ihan peltokasvustoja ja näkyykin niissä RGB-kuvissakin, että siinä oli niin kuin heikompaa kasvustoa, niin se näkyy kyllä sitten tosi selvästi näissä multispektrikuvissa, jos on niin kuin poikkeavia alueita siellä.